Moikka ja tervehdys Tech-tiimistä. Lämpimästi tervetuloa Tilaa tähdille virtuaalitapahtuman linjoille. Tänä aamuna meidän oli tarkoitus olla Tilaa tähdille 2.0 tapahtumassa täällä Framilla, mutta valitettavasti ollaan jälleen siinä tilanteessa, että tapahtuma piti siirtää. Toivottavasti 12. toukokuuta tavataan näissä Framin upeissa tiloissa yhdessä live-tapahtuman merkeissä. Tänä aamuna sulle on kuitenkin tarjolla EPEKin kasvutarinaa ja inspiraatiota oman yrityksen tekemiseen. Lisäksi kuullaan kasvun mahdollisuuksista meidän alueella Roveksen ja Foodhubin esittelyjen myötä. Näiden videoiden jälkeen kannattaa vielä käydä kurkkaamassa Tavata-alustalla, ketä muita tilaisuuteen osallistujia sieltä löytyy, ja löytyisikö sieltä sun mahdollinen uusi potentiaalinen kumppani tai seuraava asiakas. Lämpimästi tervetuloa mukaan verkostoitumaan ja inspiroitumaan. Kiitos Kaisa ja tervetuloa munkin puolesta Tilaa tähdille 2.0 tapahtumaan 12.5. Ja tähän aiheeseen liittyen, niin mulla onkin täällä haastattelussa nyt erittäin mielenkiintoinen yritysjohtaja Seinäjoelta, eli EPEKin toimitusjohtaja Jyri Kyläkaila. Tervetuloa. Kiitoksia. No niin, luntaan tästä hieman. Eli EPEK on järjestelmätoimittaja, te olette siis teknologiayritys, joka on erikoistunut vaativissa olosuhteissa toimivien työkoneiden ja hyötyajoneuvojen kehittyneeseen elektroniikkaan ja ohjelmistoihin, sähköisen voimasiirron järjestelmiin sekä avustaviin ja autonomisiin järjestelmiin. Eli tosi monimutkaista maallikolle, mutta kohta kuullaan lisää. Sitten tässä on vielä, että EPEK panostaa tuotekehitykseen ja teknologia-alan huippuosaamisen kasvattamiseen. Te kuulutte Ponssen konserniin ja olette vahvan kasvun keskellä. Ja EPEKin pääkonttori ja tuotanto sijaitsee täällä Seinäjoella. No Jyri, miten te, kun te toimitte globaalissa markkinassa, kilpailette siellä isojen yritysten kanssa, niin miten tämä on mahdollista? Miten te olette päässeet tähän tilanteeseen? Joo, no tietenkin se on, siinä on niin kuin pitkä historia taustalla, että on aikanaan lähdetty niin kuin Seinäjoella sitten, Rintama ja Veikko perusti EPEKin joskus kauan aikaa sitten, että tämähän on nyt yli 40-vuotias yritys silloin oltiin niin kuin oikea-aikaisesti liikkeellä ja tuossa niin kuin 80-90-luvun taitteessa aikanaan onnistuttiin tuonne niin kuin metsäkonealalle menee niin kuin mittalaitepuolelle tekemään elektroniikkaa ja sitten siirryttiin siitä sitten tekemään näitä tämmöisiä känväyläpohjaisia niin kuin ohjainlaitteita niin kuin semmoisen ajanjaksoon, milloin niitä ei vielä ollut niin kuin kaupallisesti kauheasti saatavilla. Ja yritykset yleensä sitten, jos ajatellaan, niin kuin on ne sitten startuppeja tai vakiintuneita firmoja, isoja tai pieniä, niin yleensä asiat ottaa pikkasen kauemmin aikaa niin kuin kehittyä ja kypsyä, mitä alun perin niin kuin ajatellaan. Ja tässä on sitten aikojen saatossa tehty niin kuin semmoisia niin kuin järkeviä, oikean suuntaisia niin kuin panostuksia tiettyihin asioihin ja kasvettu sillä lailla maltillisesti pitkän aikaa. Ja Ponssehan osti EPEKin 2004. Ja sen jälkeen yritystä on niin kuin kehitetty niin kuin sillä lailla tasaisesti, määrätietoisesti niin kuin eteenpäin. Ja nyt voisi oikeastaan sanoa, että tämä viimeiset 3 vuotta on ollut sillä tavalla niin kuin erikoista aikaa, että semmoiset niin kuin vakiintuneet yritykset, mitkä pystyy toimittamaan niin kuin elektroniikkaa, softaa, tehoelektroniikkaa, kaikkea tämmöistä niin työkonepuolelle, niin markkina on niin kuin suotuisa. Koska automaatio, kaikki tämmöinen niin kuin polttoaineen kulutuksen vähentäminen, kaikki tehokkuuden niin kuin nostaminen, tämmöiset ympäristöasiat, elektroniikan lisääntyminen, kuskien saatavuus niin kuin työkoneissa ja tämmöinen, niin se kaikki oikeastaan niin kuin kulminoituu siihen niin kuin elektroniikkaan ja softaan. Ja me kun ollaan niin kuin toimialalla semmoinen vakiintunut toimija, jos puhutaan niin kuin hyötyajoneuvoista ja työkoneista, ja me ollaan niin kuin vahvoja tässä Suomen Pohjoismaiden niin kuin markkinassa, ja sitten ollaan oltu Kiinassa niin kuin erittäin tunnettu brändi, joskin me ollaan Kiinassa saatu vaan lähinnä semmoisia niin kuin pienemmän volyymin tuotteita, mutta se on ollut meille kuitenkin niin kuin hyvää liiketoimintaa siellä toistaiseksi. Niin tämä on oikeastaan semmoinen niin kuin pitkän kehitystyön niin kuin tulos, että EPEK on niin kuin tässä. Ja totta kai meillä auttaa sekin, että meillä on Ponsse omistajana tässä, niin meillä on niin kuin myöskin iso tämmöinen konevalmistaja, mikä on maailman johtava omalla alallaan. Ja me pystytään testaamaan siinä niin kuin tuotteita ja kehittämään niitä niin kuin Ponssen koneessa. Et se on aika iso etu meille niin kuin monessakin mielessä ja se auttaa. Ja nythän me ollaan kasvettu sitten, jos katsotaan niin kuin henkilöstömäärää,
niin tuossa 3 vuotta sitten EPECillä oli noin 100 henkeä ja nyt on 153 taisi olla tuossa vuoden alussa ja nyt meillä on noin 20 työpaikkaa auki. Et meillä on tämän vuoden lopussa semmoinen reilu 170 henkeä tässä, että alkaa olla sinne kohtuullisen kokoinen yritys jo. Kyllä, todellakin. Miten te saatte ja pysytte niin kuin siinä kehityksessä mukana, että kun ajattelet, kuinka valtava se markkina kuitenkin niin kuin teidänkin siinä on ja kuinka nopeasti se kehittyy, sillähän tapahtuu koko ajan, niin onko tämä niin kuin yksi selitys, että teillä on sellaisia asiakkaita, jotka teitä niin kuin vie sinne tai pitää teitä siellä? No, asiakkaat vie eteenpäin, mutta sitten niin kuin teknologian kehityksessä ylipäätänsäkin muutenkin, aina sen kyselemällä asiakkaan, että sä et välttämättä saa sitä vastausta, mikä seuraavaksi lyö läpi, vaan sä yleensä sillä tavalla saat vastauksen siihen, mitä sä parannat sitä nykyistä. Mutta jos ajatellaan niin kuin tämmöisiä siirtymiä niin kuin hevoskärrystä autoon, niin ei yleensä silloin kysymällä ihmisiltä, että miten tuota hevoskärryä pitäisi parantaa, niin ne tuskin sanoo, että vaihdetaan autoa se. Tämä on tietenkin semmoinen hyvin niin kuin karkea vertaus, mutta nytkin on menossa sellainen iso niin kuin murrostila markkinassa. Ja jos ajatellaan näitä keskikokoisia, pieniä ja isoja työkonevalmistajia ja niiden niin kuin strategiaa, mitä on niin kuin tapahtumassa, niin dieselimoottorit, se ei ole mikään salaisuus, että esimerkiksi niin kuin Daimler on ilmoittanut niin kuin lopettavansa niin kuin kuorma-auto dieselmoottorit, mitä moni työkonevalmistaja niin kuin valmistaa, niin vuonna 2028. Ja sitten ne siirtyy niin kuin panostamaan täyssähköön, vetyyn, tämmöisiin teknologioihin. Ja mehän nyt ei valmisteta mitään polttokennoja eikä niin kuin akkujärjestelmiä sähkömoottoreita, mutta me valmistetaan ohjauselektroniikkaa ja joitakin tehoelektroniikkakomponentteja, mitä niissä tarvitaan. Ja silloin niin kuin tämmöinen niin kuin markkinan muutos tekee semmoisen tilanteen, että sitten pitää niin kuin aika hyvin ymmärtää sitä, mitä on tapahtumassa ja kyetä luomaan siihen sellaisia tuotteita ja palveluita, mitkä sitten, niin kuin, millä tulee olemaan tulevaisuudessa niin kuin kysyntää. Et tässä pitää aika niin kuin proaktiivisesti tehdä niin kuin tutkimusta. Et meilläkin on aika paljon yhteistyötä niin Tampereen yliopiston kanssa. Meillä on tohtoriohjelma esimerkiksi menossa autonomisiin järjestelmiin liittyen. Me ollaan niin kuin ostettu tutkimusta niin kuin tuonne elektromobilitin puolelle ja me ollaan niin Seinäjoen ammattikorkean kanssa tehdään paljon yhteistyötä ja näin. Ja me yritetään niin käydä aktiivisesti ja jatkuvaa niin asiakaskeskustelua noiden kansainvälisten asiakkaiden kanssa siitä näkökulmasta, että me ymmärretään sitä tulevaisuutta paremmin ja osata laittaa ne kehityspanostukset oikein. Ja tämä on niin semmoinen, se on monitahoinen juttu, että se ei ole niin helppoa. Niin mä voisin oikeastaan, se on niin monimutkainen asia, että miten tämmöisellä teknologia-alalla niin pärjää. Ja yleensä sitten kuitenkin nämä aika pitkäjänteisiä juttuja, että jos katsotaan meidän jonkun uuden tuotteen kehitystä, niin se on joku 18-24 kuukautta niin kuin ainakin, että me saadaan se niin kuin ulos siitä hetkestä, kun me lähdetään tekemään. Ja liikevaihdon syntymiseen voi mennä 5 vuotta aikaa, kun tehdään uusi tuote jonnekin. Et semmoinen niin kuin nopeat käänteet eivät ole tämmöisessä bisneksessä mahdollisia, kun valmistetaan tuotteita tehtaassa. Sitten yleensä siihen menee aina tietty aikaikkuna, mutta jos sitten 5 vuotta aikaisemmin, kun liikevaihtoa rupeaa tulemaan, niin pitää ymmärtää riittävästi markkinaa, että osataan tehdä panostukset oikein. Eli se vaatii niin kuin valtavaa tietyllä lailla niin kuin ennakointia ja uskomista siihen? Se vaatii ennakointia ja sitten niin kuin monessa bisneksessä ylipäätänsäkin niin on aika helppo palkata ihmisiä, on aika helppo rakentaa tehtaita, on aika helppo tehdä tuotteita, mutta on hyvin vaikea ottaa bisnes sisään. Ja se on niinku semmoinen, niinku, mihin me ollaan nyt koetettu keskittyä. Ja se on tietenkin mahdollista, kun vaikka me ollaan niinku PK-yrityksen kokoinen yritys, niinku liikevaihto- ja henkilöstömäärää mitattuna, mutta me ollaan osa Ponssea, niin me ollaan niinku suuryhtiö. Niin siinä mielessä se on niinku meille ehkä pikkasen niinku helpompi lähestyä, vaikka jotain isoja kansainvälisiä asiakkaita, mitä meillä on, niinku noi isoja konevalmistajia. Ja sen toimituskyvyn luominen niille ei ole niinku välttämättä ihan yksinkertaista aina. Mutta meillä on tietenkin mahdollisuus kohtuullisen hyvin pärjätä siinä, että osana Ponssea sitten, että se auttaa aika paljon. Joo. Miten jos ajattelee niin kuin muita yrityksiä, kun ne katsoo teitä, niin mitä ne voisi teiltä oppia, kun ajattelee sitä vaikka, että miten pitää niin kuin sitä omaa tekemistä kehittää ja viedä eteenpäin, koska eihän sekään ole helppoa. Joo. Tämä on tietenkin
vaikea vastata, että mitä voi sopia. Että älkää nyt ainakaan tehkö samoin virheen kuin me ollaan tehty, mutta mitä tavallaan sisäisesti, mitä juttuja te olette tehneet nyt, jos katsotaan vaikka tämä sun aika, kun sä oot ollut talossa? Niin. Joo. Ehkä semmoinen niin kuin yleisesti ottaen, jos ajattelee, niin kuin, että mikä on niin kuin, moni yritys on aika sellainen sisäänpäin kääntynyt niin kuin, ja ei välttämättä niin kuin riittävän paljon ymmärretä, mitä tekee kilpailijat, mitä tekee toimittajat, mitä on tekemässä asiakkaat ja mitä ne erityisesti niin kuin aikoo tehdä. Ja semmoisen niin kuin ymmärtäminen, että jos ajattelee, että mekin oltiin niin kuin varmaan ensimmäisiä tuossa vuosi sitten niin kuin uskottavia yrityksiä, mitkä lanseerasi tämmöisen sähkökäyttöisten työkoneiden, hybridityökoneiden PDUn. Ja se niin kuin vaikuttaa tällä hetkellä, että siitä syntyy niin kuin hyvä business meille. Mutta se on niin kuin osoitus semmoisesta, että pitää olla niin kuin ajan hermoilla, että toi meidän tiimi onnistui tosi hyvin tekemään tämmöisen niin kuin tuotteen, mikä osui siihen ajan hetkeen, mikä oli just silloin tulos, että niin kuin tämä sähköistyminen ja dieseleiden muutos niin kuin on niin kuin tulossa. Ja ehkä semmoista niin kuin voisi ajatella, että pitäisi yrittää niin kuin ymmärtää enemmän sitä niin kuin ympärillä muuttuvaa maailmaa, eikä niinkään niin paljon sitä sisäistä, niin kuin yrityksen sisäistä niin kuin tekemistä. Ja sitten toisaalta niin myöskin nyt kun me ollaan rekrytoitu se 50 henkilöä tässä 3 vuoden aikana, niin pitää myöskin pitää huoli siitä, että sen yrityksen sisäinen rakenne vastaa sitä niin kuin markkinan vaatimuksia, että sulla on kaikki laatuhommat kunnossa ja toimituskyvykkyydet ja projektihallinnat on niin kuin sen ajan, hetken ja tulevaisuuden niin kuin future proof ja tällaista. Et siihen me ollaan koetettu niin kuin nöyrästi kovasti niin kuin keskittyä, et eikä me olla mitenkään parempi kuin yksikään muukaan yritys sinällä, mutta ollaan niin kuin sille onnistuttu. Meillä on ollut niin kuin tosi hyvä tiimi ja porukalla tehty, että on niin kuin pystytty niin kuin kohtuullisen hyvää tulosta tekemään tässä niin kuin viimeiset 3 vuotta ja sitten on niin kuin pystytty niin kuin kasvamaan. Et tällä toimialalla on myöskin haasteena semmoinen, että mikä niin kuin monella semmoisella vakiintuneella toimialalla tulee vastaan, että jos katsoo niin kuin 20 vuoden taakse, niin tuommoisen maataloustraktorin vaihteiston ohjainlaitteen, siis sen elektroniikkaboksin, mikä ohjaa automaattivaihteistoon, niin se maksoi 700 € parikymmentä vuotta sitten, ja sen kehitys maksoi 300 000 €. Ja tänä päivänä niin semmoisen saa 70 €, ja se kehitys maksaa 3 000 000. Niin se sanoo suoraan sen, että vain ne, mitkä on niinku riittävän isolla mittakaavalla liikkeellä, niin pystyy niinku elämään sen markkinassa, missä niinku volyymi kasvaa valtavasti, ja panostukset suurenee, niin silloin ei voi niin kuin, yritys jäädä semmoiseksi niin kuin, pienimuotoiseksi toimijaksi, tai sille ei välttämättä ole markkina muuta kuin jossain hyvin kapealla niin kuin, alueella. Me ollaan paljon juteltukin, ja kun katsoo teidän sivujakin, niin sieltähän näkee selkeästi sen, että te haluatte olla niin kuin globaali ja pärjätä siellä maailman markkinoilla, miten te aiotte sen maailman valloittaa? Onko sulla joku hyvä nyt heittää tähän, että mitkä on seuraavia steppejä? No me tehdään tietenkin parempia tuotteita kuin muut ja palveluita. Kaikki tarmo oikeastaan käytetään. Me ollaan niin kuin kanavoitu oikeastaan kaikki tekeminen siihen, että me niin kuin käytetään kaikki tarmo siihen, että miten meidän tuote on niin kuin parempi. Ei niinkään välttämättä siihen markkinointia näihin muihin juttuihin. Tässä meidän alalla on kuitenkin oleellista semmoinen, että tuote pitää olla niin kuin erittäin hyvässä tasapainossa niin kuin kustannusten ominaisuuksia ja suorituskyvyn suhteen. Ja varsinkin se kustannuselementti on todella vaikea, kun meillä puuttuu esimerkiksi ne automotive volyymi mittakaavaetu, mitä on aika vaikea saada, ellei sitten niin kuin valmista todella suurta määrää. Ja se on niin kuin semmoinen niin kuin todella haastava homma, mutta että kyllä se niin kuin kuitenkin näyttää siltä sitten samalta, kun korona tuli, että semmoinen eurooppalainen valmistus palaa niin kuin Aasian suunnalta takaisin. Ja semmoinen niin kuin varmuus ja tämmöinen niin kuin pitkäjänteisyys ja tämmöiset asiat, niin mekin tässä niin kuin suomalaisena yhtiönä Euroopassa ollaan, niin jos ajatellaan tätä niin kuin Euroopan markkinaa, niin meidän on aika yksinkertainen niin kuin varmistaa, että täällä olevat isot OEM:t, meidän asiakkaat, niin ne saa sitä niin kuin palvelua, sitä tuotetta ja muuta. Ja sitten me ollaan voimakkaasti investoitu tuohon meidän omaan niin kuin tehtaaseen, eli me ollaan uusittu kaikki koneet, laitteet, IT-järjestelmät,
monennäköistä muuta, ja me tullaan niin kuin laajentamaan sitä kapasiteettia. Et meillä on niin kuin todella isot niin kuin panostukset ollut myöskin ihan tähän niin kuin valmistavaan tekemiseen. Et me ollaan siihenkin joitakin henkilöitä niin kuin palkattu lisää, mutta meillä on tietysti semmoinen, että me pystytään aika pienellä porukalla valmistamaan aika iso määrä tuotteita. Et siinä on niin kuin jonkun verran automaatio, ja sitä varmaan tullaan vielä niin kuin lisäämään sit pikkasen. Mutta jos ennustaa tulevaisuuteen, niin varmaan seuraavaksi nyt me ollaan niin kuin panostettu tähän insinöörityöhön ja kaupalliseen puoleen. Ja seuraava on sitten sellainen, että meidän niin kuin valmistuskapasiteetti nostetaan niin kuin merkittävästi. Silloin tietysti työllistetään siihenkin liittyviä ihmisiä. Että se on niin kuin ajatus. Mutta niin kuin mä sanoin tuossa aikaisemmin, niin se vaikein hommahan on yleisesti ottaen semmoinen, että otetaan se business sisään. Et se on semmoinen, mihin koitetaan niin kuin keskittyä. Et me käytännössä niin kuin voitetaan noita keissejä, että joku asiakas valitsee, rakentaa uutta työkonetta ja valitsee siihen niin kuin komponentteita järjestelmiin, niin siinä pitää sitten vaan saada sopimuksia tehtyä ja bisnestä sisään. Että joo, kyllä. Se on kova homma. Kyllä. No miten Tilaa tähdelle toukokuun tapahtumassa meillä on teemana kehity tai kuole, niin tämä on varmaan kuulostaa ehkä aika tutulta, mutta siellähän on idea se, että siellä verkostutaan ja kuullaan ehkä niitä tämän hetken juttuja niin kuin muilta yritysjohtajilta ja ylipäänsä, että missä mennään, niin miksi sun mielestä kannattaa tämmöisiä ylipäänsä osallistua? No siis se on niin kuin hyvin tärkeää, että tuossa aikaisemmin kun sanoin siitä, että yritys voi olla niin kuin sisäänpäin kääntynyt tai pystyy katsoa niin kuin ulospäin tai kauas niin kuin arvioimaan niin kuin maailmaa, niin se kyllä kannattaa niin kuin osallistua ja vaihtaa näitä näkemyksiä, koska se on niin kuin, ja silloin kannattaa pystyä aika avoimesti niin kuin avaamaan näitä asioita, niin kuin itsekin tässä koetan hyvinkin niin kuin sen, mitä tietenkin niin kuin pystytään, niin mehän ollaan aika avoimia ylipäätänsäkin tiedottamiseen ja muiden asioiden suhteen ja keskustelemaan näistä asioista. Et kyllä se on niin kuin tärkeä edelleen, vaikka on näitä koronaliittyviä rajoitteita, niin nämä tämmöiset niin kuin verkostot ja keskusteluyhteys ihmisten välillä ja maailman ymmärtäminen eri näkökulmasta, niin ne on niin kuin tosi tärkeitä juttuja. Niitähän ei tapahdu ilman, että sitten tavataan muita ihmisiä. Et nämä on hyviä juttuja, että tämmöisiä tapahtuu täällä Seinäjoella. Ja tänään itse asiassa, mä en tiedä huomasitteko te, mutta me tuossa, niin sekin on niin kuin hyvä juttu tämän niin kuin Seinäjoen kannalta, että me avattiin Ponssen kanssa yhdessä nyt tuossa, täällä on Seinäjoella nimittäin ollut yhteistyötäkin Turun kanssa, niin me avattiin Turkuun nyt uusi tuotekehitysyksikkö. Että vuoden loppuun mennessä meillä on siellä todennäköisesti semmoinen kymmenkunta henkilöä, että ne keskittyy niin kuin tulevaisuuden näihin sähköistysasioihin ja sitten automaatio, autonomisiin järjestelmiin, niin sen tyyppisiä tehtäviä sinne sitten tulee. Hyvä. Kiitos Jyri haastattelusta ja menestystä Epekille ja sulle ja koko teidän porukalle. Haasteet on kovia, mutta tehän pärjäätte kyllä ja näytätte muillekin. Pärjätään hyvä, helposti. Hyvä. Ei mitään. Kiitos. Me järjestetään tosiaan Tilaa tähdelle 2.0-tapahtuma toukokuun 12. päivä täällä Framilla. Tervetuloa paikalle verkostoitumaan ja ilmoittaudu ja seuraa tapahtumaa ja viestintää tästä Seinäjoen yrittäjien tech-tiimiin ja Into Seinäjoen sivuilla. Nähdään tapahtumassa. Kiitos.